Anna mun ajokamppeet. Anna mun rompeet. Anna. Väistä nyt. Pitäis ajamaan lähtee. Voitko? Oletko ystävällinen? Väistä nyt. Anna se. Äläkä rupea sinne yhtään rähisemään tai tulee taas tappelu. Kiitos. Anna nyt mulle se. Anna tänne se, etkö sinä ymmärrä. Anna. Väistä. Väistä, äläkä pyörittele päätäs. Kyllä on sitten taas touhua tääkin. Verhotkin pitää vissiin pukea päälle. Kunnon viitta. Jumala, kannan nyt. Kiitos. Vittu mitä kissa elämää. Otan sun tarakalle kyytiin kohta. Aatana, keli on sen näköistä, että tässä voisi heittää jo pesuaineet valmiiksi pyörään. Kuitenkin. Raekuuraa tästä puuttuukin kylää nyt. Ei vittu! Oi, mikä tää on? Rupes vähän niinku tulee ikävä tai nenäsuojaa vittu, kun kaikki tulee satana ja huulee vittu. Ai vittu, että sattuu. Miten suuhun tuli paljon? Joo, välillä puraskia jääpaloita, kyllä. Ei tarvi juuakaan mitään, kun suu auki ajaa. Joo, vittu lähtee jääpaloja. Kyllä mä oon aina halunnut olla veturin kuljettaja. Kyllä mä pääsen ajamaan junalla. Tää täällä. Veturin kuljettaja! Missä se lattio? Tuolla on käsijarru. Sen kun ottaa pois, niin varmaan matka jo alkaa. Ja tuhkakuppi. Ei ollutkaan kun... Tää on ainakin Megistelkille varattu paikka. Tää on hyvän näköinen. Hyvät matkustajat! Hyvät matkustajat, ei ja hei ja... Hyvä päivä! Perkele, että on heteka. Nais. On koko lattia matot. Ajetaan me tänään vai pellilläkin oli vanhua. Täällä mä olen... Mä olen täydellinen idiotti. Mä olen perkele takaosastolla. Kyskin penkki ja muut systeemit perään. Hyvä näköistä. Mikäs siinä? Nyt jumala, että ovi kiilee tässä. Joo, tuollahan se ohjaamo oli. Mä olin tuolla perkeleen peräluukossa, luulin ajavani junaa. Kunnon idiotti. Vasen kaasta ympärillekin.